Mä muistan sut. Sä olit se nuuskahemma. Niin. Mulla ois kuulossa nyt uutta ainetta. Smärensmälliä. Suoraan Sveitsistä. Koitetaanko? Ei. Viime kerta riitti mulle. Pysy kaukana. Vai niin meinasit? Varmuna muuten koivu. Tämähän on ihan mainiota. Niinpä. Mistä tätä saa? No esimerkiksi multa. Montako spurkkia pistää? Tyykkä kalakeen 10. No, määpäs käy hakemaan. Se oli se 75 euroa purkki, eli 750. Ei oo paha. Joo. Hyvä homma. Hyvä. Eikö mitään.